Tervetuloa, hauska nähdä, että teitä on vielä iltapäivällä näin paljon paikalla. Meillä oli tosi antoisa aamupäivä. Ja iltapäiväksikin on monta hyvää esitystä, mutta me yritetään pysyä aikataulussa, vaikka eilen kun me testattiin tätä, se kesti 2 tuntia, mutta toisella kertaa me päästiin jo 1,5 tuntia. Reetta-Maija on Suomen savuton sairaalakoordinaattori. Meillä on hyvä työjako. Ja Sinikka on Suomen savuton sairaalakoordinaattori kansainvälisissä asioissa ja Cold Forum Jyryn jäsen maailmanlaajuisesti. Mulla on aika vähän sidonnaisuuksia enää nykyään, kun mä oon eläkkeellä, mutta mulla on enemmän aikaa tälle kansainväliselle työlle ja se on joskus ihan innostavaa. Ja tämä työ alkoi siis Euroopan savuton sairaalaverkostona, johon oli alkuun WHO:n rahoitus ja Reetta-Maija oli siellä silloin. Ja nyt vuodesta 2009 alkaen mä oon ollut siellä ja kun tupakointimuotoja on tullut uusia ja on myös tullut maailmalta muita toimijoita kuin eurooppalaisia toimijoita, niin sen nimi on muuttunut Maailman tupakkavapaa terveydenhuoltoverkosto. Ja tässä te näette taiwanilaisen tupakasta virrotuslääkärin, joka kansainvälisessä terveyden edistämiskonferenssissa esittelee häkämittariansa ja muuta materiaalia kollegalle. Ja nyt tässä näiden muutosten myötä on tullut myöskin siihen itseauditointilomakkeeseen muutoksia. Me ollaan oltu mukana siinä kehitystyössä tämän Savuton Suomi 2030 vierotusryhmän. Et mä oon tuonut niinku sitä tietoutta sinne ja me ollaan yhdessä kommentoitu sitä. Ja ne standardit on vedetty nyt 10-8. Se on kireempi paketti. Myöskin se arviointi on vähän kiristynyt, koska siinä edellytetään paitsi tätä sairaalan sisäistä arviointia, myöskin, että olisi tämmöinen kansallinen ulkoinen arviointi. Ja sitä meillä ei nyt varsinaisesti ole, mutta sen sijaan, että me niinku luettaisiin tätä laatukriteeripaperia, niin me niinku kerrotaan sitä prosessista yhden sairaalan kohdalta. Ja tässä on nyt tämä Suomen hyvä tilanne, johon ei kannata tuudittautua, että me ollaan tässä vedetty niin kuin, hetkinen, kuinka päin mun pitäisi olla, eli tässä on päivittäistupakointi Suomessa, tästä otsikosta sattui jäämään pois se, mutta muita miehet ja naiset, ja yhteensä ollaan niin kuin 16% tasolla ja miehet 17 ja naiset 14%. Et meillä on jäljellä ne kaikkein riippuvaisimmat edelleen. Mutta nähdään hyvin, että siis se tupakkalain tuoma nopea miesten tupakoinnin pudotus ei näy tässä, koska tämä alkaa vasta 97. Mutta pikkuhiljaa siis työpaikkatupakointi, sitten Suomen terveyttä edistävät sairaalat alkoi 2001. Ja savuton sairaalaverkosto alkoi 2002, tuli yhtä aikaa kuin käypähoitosuosituksen ensimmäinen painos. Ja sitten Savuton Suomi 2030 verkosto tuli 2008. Ja nämä käypähoitosuosituksen niin kuin päivitykset on täällä. Ja sitten me siirryttiin tähän Endgame 2010, jolloin otettiin tavoitteeksi se alle 5%. Ja nyt on tämä uusi tupakkalaki, josta tänään on jo puhuttu. No, se mikä meillä nyt on, että meidän pitäisi paremmin tunnistaa tupakoitsijat ja sitten meillä pitäisi olla hoidon saatavuus parempi ja henkilökunnan pitäisi olla motivoitunutta ja siihen taas tarvitaan se, että ne olisi hyvin koulutettu ja on helpompi tehdä työtä, jossa tuntee itsensä turvalliseksi. Ja sitten se, että koulutetaan vierottamiseen, niin sitouttaa myöskin siihen omaan tupakoimattomuuteen, että
Että aina kun me on pidetty kursseja, niin tulee myöskin kysymyksiä siitä, että mitä itse voisi tehdä. Ja sitten tässä on nyt se itsearvioinnin pisteytys. Ja tässä meillä on nyt mallina ruotsalainen taulu, jossa on siis savuton sairaala-alue, ja siinä on niin kuin alueelle tullessa tämmöinen tumppaa tähän piste. Ja jotta pääsis jäsenyystasolle itseauditoinnissa, niin pitää tehdä se itseauditointi, ja johdon täytyy olla sitoutunut. Sitten pronssitasolla niin edellytetään niistä kahdesta ensimmäisestä, joka on siis johdon sitoutuminen ja tiedottaminen, niin 27 pistettä. Eli tässä käytetään vain kahta ensimmäistä standardia, kun vasta tehdään suunnitelmaa. Eli siinä on niin kuin nimetyt vastuuhenkilöt, on se sairaalan ylinjohtaja, sitten on se työryhmä, jonka täytyy myöskin olla niin kuin riittävän korkealta tasolta, että se systeemi toimisi. Ja tehdään strategia ja toimintasuunnitelma ja tiedotetaan siitä. Sitten hopeatasolla, me oltiin melkein kaikki Suomen sairaalat oli hopeatasolla viimeksi, kun tavattiin 2 vuotta sitten, ja nyt kerrotaan, minkälainen on kehitys, mutta siis, että tupakasta vieroituksen tuki täytyy olla, ja sitten seuranta, sitten koulutusohjelma, terveyden edistämisohjelma, tupakan myynti ja mainonta kiellettyä. Sekään ei ole nykyään niin helppoa, kuin esimerkiksi Englannissa on hyväksytty vierotukseen nämä tämmöiset sähkösavukkeet. Että kun aamulla jo kuultiin, että on erilaisia systeemejä. Ja sitten, että anteeksi, nyt meni liian nopeasti. Sitten oli toi osallistuminen näihin alueellisiin ja kansallisiin savuttomuusaktiviteetteihin. Ja sitten me siirrytään Reetta-Maijan osioon, jossa Reetta-Maija kertoo tästä auditoinnista ja miten se on kehittynyt, ja sitten Seinäjoen keskussairaalan prosessista. No niin, tässä diassa mä kerron savuton sairaala itsearvioinnista ja näistä aktiivisimmista sairaanhoitopiireistä, jotka on osallistunut kaikkena 4 vuotena peräkkäin tähän auditointiin. Ja lisäksi nämä osallistunut vielä 5:tenä vuonna, eli nyt tällä uudella lomakkeella tänä vuonna. Sen takia näitä on 8. Tämä ei ole kilpailu. Ja me oltiin hopeatasolla tosi hyvin, eli 7/8 oli vielä hopeatasolla tässä aikaisemmin. Ja tämä auttaa. Ja 3 kultatasolla. Niin, 3 kultatasolla kyllä. Ja tämä auttaa sitä sairaalaa kehittämään savutonta sairaalaa ja toimintakäytäntöjä ja tupakasta vieroituksen laatua. Ja tämä ei ole todellakaan kilpailu, ja kaikki nämä on tosi aktiivisia, jotka on tähän tilaan päässyt, että ovat jaksaneet viedä tätä prosessia vuodesta toiseen läpi. Minä lähetän aina pyynnön syksyisin ja sitten odottelen näitä vastauksia. Syötän ne sitten Euroopassa, kun maailmanlaitos on tuloksen. Ja nyt sitten on tämä vaihtelua, tuossa edellisessä diassa oli aina vähän osittain. Nämä tulokset lähetetään nyt jäsenorganisaatioille tällä viikolla, eli näitä ei ole vielä kukaan nähnyt, ja nyt onnitellaan Päijät-Hämeen sosiaali- ja terveydenhuollon koulutta. Missäs Anne on? Anne ei tullutkaan tänne. Onnitellaan heitä. Vaikka tämä ei ollut kilpailu, niin nyt tällä uudella lomakkeella, joka on vaativampi ja painotukset ovat muuttuneet, että helppoja pisteitä ei enää ole, niin kultatasolle oli tosi vaikea nyt päästä. Eli hopeatasolle jäi 5 ja kultatasolle pääsi vaan Päijät-Hämeen sosiaali- ja terveydenhuollon kouluun. Ja siellä on kovasti kehitetty nyt tätä tupakasta vieroitusta potilaiden, ja sillä ansiolla ne sinne pääsi. Tässä on nyt 8 standardia, ennen oli ne 10, ja
hoito tosiaan painottuu enemmän. Ja tässä ei ole tavoitteena pelkkä itsearviointi, vaan oikeasti se prosessi, että tarvitaan se ulkoinen arviointi ja se laadun kehittäminen. Tällä hetkellä me ollaan vielä vähän tämmöisellä itsearviointilinjalla. Tämä arviointi ohjaa tekemään sisäistä ja ulkoista arviointia. Ja tässä on niin kuin mahdollisuus, pitäisi olla myös sisäiseen palautteeseen siellä sairaalassa, että lääkäri, potilaat ja henkilökunta voisi lähettää palautetta Savuton sairaalan toimikunnalle jatkuvasti tai työryhmälle ja siihen palautteeseen reagoitaisiin. Palautetta myös siitä, että onko sitä passiivista savua, passiivisen tupakoinnin haittaa jossakin olemassa. Ja se olisi helppo semmoilla Webpro-linkillä laittaa toimimaan ihan vaikka tällä viikolla Etelä-Pohjanmaan sairaanhoitopiirissä. Tekee semmoiset linkit, joilla voi lähettää sitä palautetta jatkuvasti. No sitten joo. Mä menen ihan sekaisin, kun mä oon tehnyt niin hyvät muistiinpäät. Eiköhän toi riitä tosta. Siinä oli väreillä noi hopea bronssitaso ja jäsennystaso. Mitä voidaan parantaa, niin tässä iässä tärkeintä. Tässä on yhteistulokset kaikista noista tänä vuonna osallistuneista keskiarvot. Ja tuo on niin kuin huonoin todistuksessa tuo nelonen, 59% on toteutunut maksimista. Eli tupakoitsijoiden tunnistaminen, diagnoosi ja vieroitushoidot. Ja sairaalassa sairaalapotilas pitää tunnistaa tupakoitsijaksi alkuhaastattelussa. Tarjota nikotiinikorvaushoitoa nyt kokeiluun niille, jotka ei ole raskaana, niin, ja muuten terveydentila sallii, niin täällä sairaalassa voit kokeilla nikotiinikorvaushoitoa ja välttää tupakalle menoa. Ja kertoa myös, missä ja milloin voi tupakoida, mihin aikaan päivästä pääsee tupakalle ja missä saa tupakoida. Ovensuutupakointi saataisiin tällä lailla loppumaan. Sitten tässä olisi tämmöinen esittely käytännön esimerkiksi kuntatason arviointia haettaessa. Eli tässä kerrotaan meillä tehdyistä työstä ja siellä on yksi ulkoinen arviointi. Sinikka on käynyt tekemässä 2012 meillä ulkoisen arvioinnin. 2013? 2013, joo. Ja Savuton sairaalan päätös tehtiin meillä 2002 ja Savuton sairaalan työryhmä perustettiin heti perään. Tupakasta hoitajan virka, minun toimeni, niin 2004 vuoden alusta. Ja siinä on sitten ne seuraavat viisi. Täällä tämä köntti. Savuton elämä -hanke 2004-2005 loi pohjaa ja Savuton sairaalan toimintaohjelma. Ja tämä koulutuspaketti, osastotunnit hoitomallista, yhdyshenkilöiden koulutus äitiysneuvolaan ja sairaalaan ja terveyskeskukseen, niin se oli semmoinen ensimmäinen rypäs. Ja siinä luotiin pohja tunnistamiselle ja kirjaamiselle ja käypähoitoa käytiin läpi ja mini-interventiomallia. Ja asenteita muutettiin, jotka on tänä päivänä muuttunut tosi positiiviseksi, kun on näin kauan saanut tätä työtä tehdä, niin on niin kuin normi, että sairaala on savuton ja nyt me voidaan osastohoitajien kanssa puhua tästä ensimmäistä kertaa, tulisin pitämään teille osastotunnin. Joo, se on ihan hyvä asia. Voidaan puhua, että potilaiden tupakointi aiheuttaa savuhaittaa sisälle. Ennen mulle vähän niin kuin naureskeltiin. Toi on nyt niin vaikea asia, tuossa se yrittää, mutta nyt ollaan niin kuin rinnakkainkulkijoita, että asenteet on muuttunut. Ja sitten me lähdettiin henkilökunnan tupakointi on saatu loppumaan sillä, että tupakointikielto-ohje on annettu ensin 2002, sitten vuosina 2008, 10 ja 12. Sitä on aina vähän muutettu ja se on pyydetty käsittelemään osaston yhteistoimintakokouksessa ja sitten lähettämään jopa henkilöstöpäällikölle ote siitä, että se on käsitelty. Ja se oli hyvä, sitä kannattaa muuttaa jatkuvasti kahden vuoden välein, että se aina YT-kokouksiin, niin se menee pikkuhiljaa perille. Ja se on niin kuin mikä tahansa asia, että sääntö, että sitä pitää noudattaa ja sitten sitä voidaan käydä varhaisen tuen mallin mukainen keskustelu ja tarvittaisiin käyttää sanktioita, jos
Jos se häiritsee työntekijöitä, työntekoa ja turvallisuutta, se tupakointi. Ei ole käytetty sanktioita. No sitten niin tämä tupakoimattomana leikkauksen aloitettiin meillä 2013 ensimmäisenä sairaanhoitopiirinä Suomessa näin laajasti. Ja me sitä nyt parannellaan ja meillä on koulutettu 400 tupakasta vierotusohjaajaa 2013 ja 2016 terveyskeskuksiin ja erikoissairaanhoitoon. Eli tukea siihen saa. Et yritetään saada sen nyt toimimaan, että TAUSista ollaan löytynyt mallia niiden ohjelmasta, että ollaan sitä käytetty ja lähetetty sitä nyt terveyskeskuksiin. Sitten lasta aloittavan perheen tupakasta vierotukseen. Siitä kuulittekin jo puheenvuoron, eli häkämittari otetaan käyttöön äitiysneuvolassa ja tehostetaan sitä tukitoimia ja lähetetään vaikeimmat tapaukset HALPOLI-klinikalle. Sitten ollaan saatu tuo alkoholi- ja mielenterveysongelmaisten tupakasta vierotuspalveluihin tuo raha, joka nyt sitten aion siirtyä siihen työhön. Nyt Sinikka saa sitten kommentoida. Sulla onkin se mikki siellä. Onko sulla? Joo. No nyt kun mä oon tehnyt tätä, pitäisikö mä ottaa tuo kuuletteko te? Niin, nyt kun mä oon tehnyt tätä kansainvälistä arviointia ja siellä ei haeta kilpailua, vaan haetaan hyvää laatua, niin nyt sillä perusteella oon tehnyt niin kun arvion siitä, mitä Etelä-Pohjanmaan sairaanhoitopiirissä asiat, mitkä asiat on hyvin ja missä asioissa on haasteita, joita voisi sitten niin kuin lähteä kehittämään tämmöisellä ryhmällä eteenpäin. Eli Hannu Puolijoki on ollut vahvasti tukana kaikissa näissä hankkeissa ja siellä on selkeä terveyden edistämisen budjetti. Eli tämä ei putoa jonkun projektin myötä niin kuin kaivoon heti, kun se loppuu. Ja sitten on tämä vakituinen sitoutunut työntekijä, joka koordinoi kaikkia Suomen näitä itseauditointeja ja eräällä tavalla on johtoasema Suomen verkostossa tätä myöten. Ja sitten useita näitä hyviä toimintamalleja on tuotu sillä käyttöön. Et näillä perusteilla heti hyväksyisin niin kun sinne kultatason. Mutta sitten meillä on myöskin näitä haasteita, ja ne haasteet ei ole este sille kultatasolle, mutta pitää olla hyvä suunnitelma. Ja tämä työn tuloksen mittaaminen, tämä rakenteinen kirjaaminen on meillä vielä kesken. Et me ei nähdä suoraan, että kuinka suuri osa meidän sairaalaan hoidettavaksi tulevista potilaista tupakoi, kuinka suuri osa niistä on halukkaita vierotukseen, ja kuinka suuri osa niistä on ohjattu jollain tavalla, ja kuinka suuri osa ohjatuista on lopettanut. Eli jos me halutaan niin kuin hyviä tuloksia, niin meidän täytyisi olla kiinnostunut siitä, että onnistuuko ne ihmiset. Jos me tuetaan niiden vierottumista, niin meidän täytyy niin kuin olla siitä kiinnostunut, mitä niille käy. No sitten on tämä kokonaan savuton sairaala-alue, joka ei ole Suomen lain puitteissa vielä ihan mahdollinen. Se on yksi. Eli tässä meidän täytyy näihin lainlaatioihin vaikuttaa ja asenteisiin, että silloin kun ollaan kypsiä, niin silloin se tulee. Niin kuin on tullut tupakoimattomat lennot ja tupakoimattomat ravintolat. Ja sitten tässä tupakan savulle altistuneiden kirjaamisessa, niin me ollaan kans perässä, että sitä ei niin usein kysytä lapsipotilailta ehkä parhaiten. Mutta siis se, että onko altistunut toisen tupakoinnille, niin sitä me ei sairaskertomuksiin hyvin usein kirjata, eikä meillä ole siihen paikkaakaan, mutta Kanta-arkiston kyselyssä on paikka sille, että altistuu, mutta siinä ei sitä sen enempää eritellä. No, että me päästäisiin näistä haasteista eteenpäin. Joo. Niin, että päästäisiin näistä haasteista eteenpäin, niin on kehitetty yhteistyöryhmiä, ja me ollaan tässä Suomen terveyttä edistävissä sairaaloissa oltu mukana Reettamajan alusta asti, ja mäkin olen melkein alusta. Ja sitten on tämä Savuton Suomi 2030 tupakasta vierotuksen asiantuntijaryhmä. Ja sitten on, siellä meillä on nämä tupakoimattomana leikkauksen, suun terveys ja nuuska ja savuton raskaus ja vierotuskoulutukset verkkoon. Ja sitten niin kun tämä
oppiminen, jakaminen ja oppiminen, että jaetaan hyviä käytäntöjä ja opitaan toisilta, niin tupakka- ja terveyspäivät on ollut jo ainakin 5 kertaa meillä niin kuin foorumina. No sitten on tämä meidän posteri, joka oli tuolla esillä, niin siinä kultatasossa vaaditaan, että on yli 126 pistettä 144, ja että on systemaattinen tupakasta vieroitusohjelma, systemaattinen terveyden edistämisohjelma, tupakasta vapaa ympäristö ja tupakasta vapaa kulttuuri koko henkilöstön osalta, systemaattinen seuranta ja arvio, että ne pisteet käydään läpi ja mietitään ne huonot paikat, ja sitten osallistuminen kansallisiin ja alueellisiin tupakoimattomuusaktiviteetteihin. Ja siinä kansainvälisessä arviossa käydään läpi nämä tiedostot ja dokumentit, ja sitten käydään paikan päällä, ja sitten on tämmöinen nimetty johtaja, joka valvoo sitä prosessia. Ja lähteet on tässä, ja sitten niin kun, että savuton sairaalatyöryhmän toiminta ei jäisi siihen, että mietitään, miten nämä tumpit saataisiin ovipielestä pois, niin rakentavana ehdotuksena on, että Espanjassa on tämmöiset kyltit kaukana sairaalan ulkopuolella jo.